Ympyrädiagrammi eli sektoridiagrammi. Ympyrädiagrammin piirtämiseen tarvitset harpin, jotta saat piirretyksi siistin ympyrän. Tarvitset myös piirtokolmion eli astemitan, jotta saat piirretyksi sektorit oikean kokoisina. Täysi ympyrä on 360 astetta ja se on sama kuin 100%. Tästä saat ajatuksen palkkikaavioon, jotta saat piirretyksi sektorit oikean kokoisina. 1% on 100% kokonaisesta ympyrästä eli 3,6 astetta. Se on todella pieni ja kapea viipale. Piirrä ensin harpilla ympyrä. Piirrä ympyrän säde eli suora viiva, joka kulkee ympyrän keskipisteestä reunalle. Aseta piirtokolmio säteen viereen niin, että piirtokolmion nollakohta on täsmälleen ympyrän keskipisteessä. Etsi reunalta 3,6 astetta, eli jostakin 3 ja 4 asteen välistä. Laita sinne pieni merkki. Ota piirtokolmio pois tieltä ja tähtää viivoitin niin, että saat piirretyksi suoran viivan, joka alkaa ympyrän keskipisteestä ja kulkee piirtämäsi merkin läpi. Tämä pieni sektori on 1%. Sektorin ulkopuolella on loput 99% ympyrästä. 5% on 5 kertaa 3,6 astetta, eli 18 astetta. Piirretään sekin. Piirrä ensin harpilla ympyrä ja piirrä ympyrän säde. Laita piirtokolmio niin, että nollakohta on ympyrän keskipisteessä ja piirtokolmion reuna kulkee pitkin piirtämääsi sädettä. Etsi 18 astetta. Tässä piirtokolmiossa kulkee 2 numerot. Toiset alkavat 0 ja kasvavat 90 ja 180 valkoisella pohjalla. Keltaiset numerot alkavat 0 toisesta päästä, kasvavat 90 ja kasvavat 180. Lue niitä numeroita, jotka alkavat 0 siltä puolelta, mistä aloitat, eli tässä tapauksessa valkoisella taustalla piirrettyjä numeroita. 18 astetta on ihan vähän vähemmän kuin 20 astetta, joten laita merkki tähän kohtaan. Ota piirtokolmio pois tieltä tai käännä se niin, että se toimii viivoittimena. Piirrä viiva, joka kulkee säteestä piirtämääsi merkkiin. Tämä 18 asteen sektori on 5% koko ympyrästä. Sen ulkopuolella on 95% ympyrästä. 10% on 36 astetta. Samalla tavalla piirrä ensin harpilla ympyrä, piirrä ympyrälle säde ja aseta piirtokolmio säteen mukaisesti niin, että piirtokolmion nollakohta on ympyrän keskipisteessä. Lue taas niitä numeroita, jotka alkavat 0 siltä puolelta, johon piirsit säteen. Etsi 36 astetta. Laita siihen kohtaan pieni merkki. Ota piirtokolmio pois tieltä tai käytä sitä viivoittimena. Piirrä viiva, joka kulkee keskipisteestä piirtämäsi merkin läpi ympyrän kehälle asti. Tässä on 10% ympyrästä ja toisella puolella on 90% ympyrästä. Sitten otetaan yksi käytännön esimerkki tilastomatematiikasta. Piirrä ympyrädiagrammi karkkipussin sisällöstä, kun karkkipussi sisältää 18 hedelmäkarkkia, 8 salmiakkikarkkia ja 14 suklaakarkkia. Karkkeja on yhteensä 40 kappaletta ja niiden suhteellinen osuus on yhteensä 100%. Ensin täytyy laskea, kuinka monta prosenttia mitäkin karkkia on karkkipussissa. Aloitetaan hedelmäkarkeista. Jos osaat laskea helposti, kuinka monta prosenttia 18 karkkia on 40, anna mennä. Jos et tiedä, mistä aloittaisit, aloita piirtämällä palkkikaavio. Tiedetään, että ylärivillä prosentit menevät 0–100, alarivillä karkit menevät 0 kappaleesta 40 kappaleeseen. 18 kappaletta on vähän alle puolet kaikista karkeista, ja siinä kohdassa on prosenttien kysymysmerkki.
Piirrä ristiinkertomisnuolet. Se nuoli, jonka molemmissa päissä numerot tiedetään, on kertolasku. Se nuoli, jonka toisessa päässä on kysymysmerkki, on jakolasku. Täytyy siis laskea 18 kertaa 100 jaettuna 40. Tästä tulee 45%. Samalla idealla, täysin samanlaisella palkkikaaviolla voit laskea myös, että 8 karkkia 40 on 20% ja 14 karkkia 40 on 35%. Näistä pitäisi tulla yhteensä 100%. Sitten tarvitaan sektorien asteet, jotta saadaan piirretyksi ympyrädiagrammi. Nyt täytyy piirtää palkkikaavio hieman toisenlaiseen asentoon. Edelleen ylärivillä prosentit menevät 0–100, ja nyt tiedetään, että hedelmäkarkkeja on 45%. Alarivillä sektorissa kulman asteet kulkevat 0 asteesta 360, ja kysymysmerkki on 45% alapuolella, koska halutaan tietää, kuinka monta astetta tämä sektori on. Ristiinkertomisnuolista se nuoli, jonka molemmissa päissä numerot tiedetään, on kertolasku. Laske 45 kertaa 360. Vastaus täytyy jakaa 100, niin saadaan tietää, kuinka monta astetta on hedelmäkarkkien sektori. Se on 162 astetta. Ja samalla kaavalla voit laskea myös salmiakkikarkkien osuuden 72 astetta ja suklaakarkkien osuuden 126 astetta. Nyt päästään piirtämään ympyrä. Piirrä ympyrä harpilla, merkitse sinne säde ja aseta piirtokolmio niin, että sen nollapiste on ympyrän keskipisteessä ja toinen reuna kulkee pitkin piirtämääsi sädettä. Lue taas sitä asteikkoa, joka alkaa 0 siltä puolelta, johon piirsit säteen, eli tässä kuvassa valkoista asteikkoa. Aloita 0 ja kulje 162 asteeseen saakka. Laita pieni merkki siihen, missä löysit 162 astetta, ota piirtokolmio pois tieltä tai käytä sitä viivoittimena. Piirrä puuttuva suora viiva, joka kulkee merkkisi kautta ympyrän keskipisteeseen. Tämä on 45% eli 162 asteen sektori, joka kuvaa hedelmäkarkkien osuutta. Jatketaan salmiakkikarkeista. Laita piirtokolmio taas sillä tavalla, että sen nollakohta on ympyrän keskipisteessä. Etsi piirtokolmion reunalta 72 astetta. Yhdistä merkkiviiva ja ympyrän keskipiste, ja nyt sinulla on 20% eli salmiakkikarkkien sektori, ja jäljelle jää 35% eli suklaakarkkien sektori.